Tervetuloa kuuntelemaan Siiven isku-podcastia, jossa 2 yrittäjää ja raskauden aikana lapsensa menettänyttä äitiä kertoo tutkitun tiedon ja kokemusten avulla siitä, kun oman lapsen odottaminen päättyykin enkelin siiven iskuun. Puhumme totuudenmukaisesti menetyksen vaikutuksista ihmisten elämään. Olet sydämellisesti tervetullut mukaamme. No niin, tervetuloa tähän podcast-jakson pariin. Nyt puhutaan kohtukuolemasta ja vähän sivutaan vastasyntyneen menetystä myös. Niin, käydään näitä erityispiirteitä, mitä tähän pidempien raskausviikkojen menetyksiin liittyy. Niin ehkä tähän voi ynnätä myös nämä geneettiset keskeytykset, jotka tapahtuu 22 raskausviikon jälkeen, koska myös näihin kuuluu tämä vanhempainvapaa, mihin kohtukuoleman kokeneen ja vastasyntyneen menetyksen kokeneen on oikeutettu. Joo, kyllä. Toki siinä on sitten niitä erityispiirteitä, mitä edellisessä käytiin läpi, mutta kumpikaan meistä ei ole joutunut kokemaan kohtukuolemaa. Kyllä. Ja me tiedetään tästä sen perusteella, mitä me ollaan opiskeltu ja luettu näitä meidän materiaaleja varten. Ja sen lisäksi me ollaan myös meidän Instassa pyydetty, sit kun me ollaan haluttu, kun me ollaan tehty niin kun verkossa tapahtuvat tukipolut, mitkä on heti saatavilla, missä on paljon tietoa ja vertaistukea ja kaikkea, niin me saatiin omin voimin tehtyä ne alkuraskauden menetyksille, myöhäisille keskenmenoille sekä sitten geneettisistä syistä tehdyille keskeytyksille. Niin tämä kohtukuolema oli menetystyyppinä semmoinen, mistä meillä ei ollut henkilökohtaista ja omakohtaista tietoa juuri niistä tietyistä erityispiirteistä. Niin me ollaan tuolta meidän somesta löydetty 4 huikeata naista, jotka on auttanut meitä tekemään tämän niin kuin valmennuksen myyntiin asti, joka on nyt saatavilla. Ja sitten heidän kanssaan ollaan opittu niistä tietyistä erityispiirteistä, että vaikka henkilökohtaista kokemusta meillä ei ole, niin me ollaan kuultu ja opiskeltu paljon, joten mä ajattelen, että meillä on kuitenkin paljon annettavaa tähän, vaikka meistä ei kumpikaan ole tätä joutunut kokemaan. Ja toivon, että ei kumpikaan koskaan joutuisi tämmöistä enää ikinä kokemaankaan. Kyllä, joo, ajattelen ihan samoin, että meillä on kyllä karttunut hyvin vahva tietopohja tähän kaiken lukeman. Sitten me ollaan haastateltu erikoislääkäriä sen meidän verkkovalmennuksen niin kuin materiaaliin ja sitten vielä näitä menettäneitä, jotka on itse kokenut tämän kohtukuoleman nimenomaan, niin olen kyllä pahoillani jokaisen kokemuksesta, joka tämän kohtukuoleman on kokenut. Tietenkin kaikkien menetysten kokeneiden puolesta ne on kyllä valtavia menetyksiä. Ja kun näitä tapahtuu Suomessa se 150-200 vuodessa, niin se on aika vähäinen määrä, niin sitä voisi ajatella, että ei se mua koske. Mutta sitten kun sä osut siihen tiettyyn prosenttilukuun, niin silloin taas ollaan siinä tilanteessa, että mitkään prosentit ei enää sen jälkeen suojele. Kyllä. Ja siinä on se, että kun se on niin harvinainen, niin sitä vertaistukea voi olla aika vaikea löytää. Että todennäköisesti omassa lähipiirissä tai tuttavapiirissä ei ole ketään, joka on kokenut kohtukuoleman. Ja kumminkin tutkimuksissa nousee jatkuvasti esiin se vertaistuen merkitys, että miten tärkeää se on, että löytää ihmisen, joka on kokenut saman ja saa sitä ymmärrystä. Mutta tässä kohtaa voi taas, vaikka itse välillä ajattelen, että on syntynyt ihan väärälle vuosisadalle ja että sopisin paremmin sinne aikoihin ennen kännykkää ja ennen kuin teknologia on kehittynyt, niin tässä asiassa ajattelen, että on kyllä niinku rikkaus, että meillä on nämä laitteet, joiden avulla pystyy löytämään sitä vertaistukea, vaikka omassa lähipiirissä ei olisikaan saman menetyksen kokeneita. Joo. Ja semmoinen yksi erityispiirre on nimenomaan tämä vanhempainvapaa, minkä tästä niin kuin kohtukuoleman kokemisen jälkeen saa. Ja niin kuin, onhan siinäkin varmaan eri näkökulmia, että nyt mä jään kotiin ja mulla ei ole lasta, jota hoitaa ja se voi olla tosi kipeätä. Ja niin kuin tuoda moninaisia, monikerroksisia, vaikeita muistoja joka päivälle, että mä olen nyt vanhempainvapaalla ja mulla ei ole elävää lasta. Samalla se myös mahdollistaa sen, että saa niinku surra ja että saa tilan
sille järkytykselle ja surulle. Ja ehkä jotenkin löytää ainakin semmoisia hajuja siitä, että millä tavalla mä lähden selviytyä tästä asiasta, mikä mulle tapahtui. Niin siinä mielessä se niin kuin vanhempain vapaa on myös tavallaan semmoinen erityispiirre, joka näihin muihin ei kuulu. Kyllä. Joo, se on varmasti ihan hirmuisen ristiriitaista aikaa. Et se on varmasti tärkeä ja hyödyllinen. Moni tarvii sen niin kuin pitkän ajan poistoista. Mitä ei esimerkiksi, jos niin kuin, vaikka sanotaan taaperoikäisen lapsen menettää, niin eihän vanhempi ole oikeutettu mihinkään tämmöiseen monen kuukauden vanhempainvapaaseen. Niin se on se, mikä on niin kuin itsessään jo niin kuin iso puutos. Et kyllähän niin kuin lapsen menettäminen missä vaiheessa vaan, niin siinä on niin kuin, se suru on niin vahvasti läsnä, että kyllä siihen olisi oikeus saada se tila ja aika sille surulle. Mutta sitten siinä on, niin kuin sanoit, niin se hirveä vaikeus siinä, että palata kotiin, missä on ehkä kaikki laitettu valmiiksi sitä vauvan tuloa varten. Löytyy pinnasängyt ja kaapista vaatteet viikattuna ja on lelukori siellä nurkassa ja kaikki on niin kuin laitettu valmiiksi sille vauvalle. Ja sitten tullaankin ilman sitä vauvaa kotiin viettämään sitä äitiyslomaa. Ja tavarat on kaikki siellä, mutta sitä vauvaa ei ole. Niin onhan se niinku, se on hirmu vaikea paikka. En ole kokenut sitä, mutta mä voin vaan niinku kuvitella, miten hirveän vaikea se tilanne on. Kyllä. Moniulotteinen. Joo. Ja mä oon ajatellut myös sitä, kun mä oon kuullut näitä niinku kokemuksia, että miten pystyy olemaan siinä tilanteessa, että mä joudun oikeasti niin kuin nyt synnyttämään tämän lapsen. Ja jos vaikka ajatellaan täysaikaista, niin ne on eri asia kuin itse on vaikka niin kuin Elisan menettänyt niin, että hän painoi alle 200 grammaa. Niin sitten, että synnyttää se yli 3-kiloinen lapsi, niin se on niin kuin jotenkin, että mä mietin, että miten ihminen kukaan pystyy siihen tilanteeseen. Mutta sitten tavallaan samalla mä muistan, että mä oon myös itse ollut siellä synnärin lavalla tietäen ja kuulen, kun viereisestä huoneesta kuuluu lasten itku, vastasyntyneen itku, ja sitten mä oon itse siinä, että mä tuun saamaan tämän niin kuin kuolleena syliin. Niin tavallaan, että kun sulta ei kysytä, että jaksaksä, tai olisiko tämä nyt semmoinen tilanne, että sä jaksat kantaa tämän, vaan sitten siinä vaan on, ja se on pakko vaan jollain tavalla, niin kuin sä itse sanoit taas sun kokemuksessa, että se oli suoritus. Ja sitten mä muistan kattoneeni joskus kauan sitten semmoisen pätkän, olisiko ollut Ylellä tai jossain tämmöisestä naisesta, joka oli kokenut kohtukuoleman, ja sitten sen jälkeen oli uudelleen raskaana ja puhui siitä sitten asiasta, niin hän sanoi, että se fyysinen kipu, niin ei hän edes tunnistanut sitä, koska se henkinen kipu oli niin kovaa. Joo. Et siinä tulee jotenkin siitä, että voi ollakin, että hän on siinä kokenut valtavaa kipua, tai just se, että koska silloin ei tarvitse enää suojella sitä lasta, niin saa kaikki mahdolliset kipulääkkeet, mitä tarvitsee, jotta pystyy siinä olemaan. Ja voihan se olla, että kun puhutaan näistä niinku täysaikaisista tai vaikka ei olisi vielä täysaikainen, niin että nämä synnytykset tapahtuu sitten synnytyssalissa ja se oikeasti näiden epiduraalien ja spinaalipuudutusten ja muiden saaminen on niinku paljon matalammalla kynnyksellä verrattuna näihin alle 22 raskausviikkoa tapahtuviin menetyksiin. Et siinä se niinku kivunhoito on oikeasti parempaa. Kyllä, joo. Mutta silti varmasti siis se tuska on ihan valtasa, mikä siihen tapahtumaalle ja hetkeen liittyy. Joo, ja sitten just kaikki nämä edelliset podit, mitä meillä on ollut, niin siellä on justiinsa niin kaikki tämä niin psykologinen, mitä siellä on tapahtunut. Niin tässä vaiheessa on niin harva enää, joka kokee sen menetyksen. On niin todennäköistä, että sä saat sen lapsen syliin. Ja sitten kun siinä, niin elävänä syliin, niin sitten kun siinä tulee se menetys,
niin mä oon kuullut sen, että jokainen, joka on kokenut kohtukuoleman tai vastasyntyneen menetyksen, niin se on jokaiselle traumaattinen tilanne ja moni kokee siitä semmoisia trauman oireita jälkikäteen. Että se on tosi iso niin kuin kokemus ja menetys, ja myös tästä niin kuin jossain podissa mainitsinkin siitä niin kuin äänioikeudettomuuden hierarkiasta, niin siellä ihan ylhäällä on tämä niin kuin kohtukuolema ja vastasyntyneen menetys, että ne tunnistetaan paremmin niin kuin menetykseksi ja semmoiseksi suruksi, jossa paljon enemmän on niin kuin näkyvillä se, niin kuin, että se suru saa olla, mutta siltihän kaikki raskauden aikaisiin menetyksiin myös kohtukuolemaan kuuluu se, että tietyllä tapaa se on äänioikeudeton ja vaiettu, koska se on niin herkkä ja ehkä pelottava aihe, että siitä ei uskalleta puhua. Kyllä. Ja kyllä mekin ollaan kuultu, että sitä äänioikeudettomuutta esiintyy myös näissä kohtukuoleman kokemuksissa, että vaikka tiettyyn pisteeseen tunnistetaankin, että on varmasti niin kuin vaikea menetys, mutta silti tulee sitä ilmiöä, että no eikö nyt olisi kumminkin jo aika mennä eteenpäin ja nyt siitä on kumminkin, ei puhuta enää viikoista, nyt puhutaan jo, että kuukausia on kulunut, mutta eikö olisi jo aika mennä eteenpäin. Kyllä. Se mua itteeni on näissä pohdituttanut, että kun tapahtuu kohtukuolema, myöhäisillä viikoilla menetys, niin silloin näissä sairaalan sisäisissä niin kuin kriisiryhmissä niin pääsee korkeammalle tai korkealle, että saa sitä semmoista niin kuin kriisiapua siellä, kun taas sitten esimerkiksi niin kuin alkuraskauden menetykset ei kuulu sinne. Ja sitten myös niin kuin voi sitä sairaalapastoria ja muuta saada. Mutta sitten niin kuin, siitä mä oon ollut hämmentynyt, kun on kuullut ihmisiä, jotka on kokenut kohtukuoleman, niin ne ei välttämättä kuitenkaan saa mitään sen jälkeen. Osa saa lähetteen niin kuin traumapsykoterapiaa ja osa käy niin kuin traumapsykoterapiassa. Osa saa jotain ehkä lyhytpsykoterapiaa. Ja sitten mä oon kuullut niistä ihmisistä, jotka niin kuin, ei hän ole saanut mitään. Tai sitten neuvolapsykologiin, mutta sitten sekään ei kontaktiin jotenkin niin kuin kunnolla käynnisty tai jää kesken tai jotain niin kuin itsestä riippumattomista syistä. Että ei tavallaan kukaan ei huolehdi siitä, että on niin kuin joku kontakti. Kun onhan toi niin iso menetys ja kriisi, että joku yhden niin kuin tapahtumahetkellä saatu kriisiapu ei välttämättä kyllä kaikilla kanna niin kuin loppuun asti sen koko menetyksen käsittelyssä. Ai eikö? Niin sitten jotenkin, tässäkin on, tää on niin kuin, vaikka niin kuin Suomi on pieni maa, jos vertaa vaikka johonkin USAan, missä niin kuin, meillä on sentään sama lainsäädäntö Suomessa, ja USAssa on tyyli 50 eri lainsäädäntöä, mutta silti meillä on hyvinvointialueet 22, joissa on kaikilla eri tapa toimia. Niin sitten tavallaan, että kun ei ole semmoista yhtä linjaa, että voisi varmistaa, että ihmiset saa sitä tarvittavaa kohtaamista sen jälkeen. Koska onhan kuitenkin niin kuin yhtään vähättelemättä mitään muuta menetystyyppiä, niin tässä on kuitenkin paljon niitä erityispiirteitä, jotka nostaa sitä vaikean surureaktion riskiä ja jotka nostaa sitä trauman potentiaalin riskiä. Että tässä on tämä on niin kuin korkealla riskillä niin kuin kaikilla näillä, niin kuin, mitkä niin kuin meihin ihmisiin osuu. Niin kyllä toivoisi tavallaan semmoista niin kuin Suomen mittakaavalla olevaa niin kuin tasavertaisuutta. Kyllä. Olisi tosi tärkeää, että hoito olisi. Laitetaan tuonne meidän lainsäädäntötehtävälistalle. Kyllä. Joo. Ja sitten tuossa aikaisemmin puhuin selviytymisestä. Niin haluaisin kyllä, että tähdennetään vielä, mitä se selviytyminen tarkoittaa. Kyllä, siitä on tärkeää puhua, koska sekä toipumista että selviytymistä me käytetään paljon, mutta ei missään nimessä tarkoiteta sitä, että jotenkin siitä omasta lapsesta pitää selvitä ja hänet jotenkin unohtaa tai päästä yli. Et kyllä se on se selviytymisen polku, mistä me puhutaan ja mistä on mahdollista löytää merkitystä ja niin kuin jotenkin sitä toipumista tapahtuu siellä, että joku päivä pystyy elämään elämää, että
se menetetty lapsi on osana sitä arkea itselle sopivalla tavalla, mutta se ikävä säilyy kyllä aina. Mä ajattelen, että kohtukuoleman tai vastasyntyneen menetyksen kohdalla niin ei sitä lasta voi kyllä ikinä unohtaa. Ei niinku, en näe semmoista tilannetta, että vois kokonaan pyyhkiä sen, eikä missään nimessä tarvii. Se on niinku tutkimuksissakin noussut esiin onneksi, että se kiintymyssuhteen vaaliminen on tosi tärkeä tekijä. Kyllä. Että sen sijaan, että yritettäisiin pyyhkiä se kivulias kokemus, niin päinvastoin mennään sitä kohti ja yritetään niinku vaalia sitä suhdetta, mikä ehti muodostua, mikä jäi ihan liian lyhyeksi. Mutta löytää niitä keinoja, millä sitä pystyy ylläpitämään. Kyllä, ja just se, että selviydytään niistä trauman niin kuin vaikutuksista meidän elämään, että me saadaan niin kuin hyvää elämää vielä elää senkin jälkeen, kun se menetys on tapahtunut ja se menetys on ikuisesti jotenkin osa meitä. Että ehkä jotenkin semmoinen niin kuin läpikulkeminen, ei jostain selviytyminen, vaan jonkun läpikulkeminen voisi olla semmoinen, mitä me niin kuin tässä haetaan takaa. Kyllä. Ja sitten toi merkityksen löytäminenkin on, no sehän on meidän niin kuin menetyksen sirpaleista elämään niin kuin tukipolun viimeinen osio tarkoituksella, että jos ajatellaan koko meidän niin kuin menetyksen sirpaleita ja menetyksen sirpaleista elämään näitä verkkotukipolkuja, niin niitähän on niin kuin 9 moduulia plus bonusmoduuli, niin tämä on viimeinen justiinsa sen takia, että sitä merkitystä ei tarvitse lähteä löytämään niin kuin siitä, niin kuin, että mun lapsi on kuollut, vaan siitä polusta, mitä tuli. Ja meillähän nyt on aika niin kuin täydellinen esimerkki, että me Marion kanssa ollaan löydetty toisemme sen jälkeen, kun ollaan lähdetty muita tukemaan sen oman menetyksen jälkeen. Ja tämä on aivan järjetön merkitys niin kuin omassa elämässä, että me saadaan niin kuin Marion kanssa olla yhdessä ja sitten niin kuin tehdä tätä työtä. Niin tämä on sitä merkityksen luomista. Ja Elisa on niin kuin, minun Elisani on niin kuin kruunun jalokivi mun kruunussani. Että niin kuin, siitä, että mä menetin hänet, mä en ole kiitollinen, mutta mä oon kiitollinen siitä, että mä saan olla nyt tässä sun kanssa. Kyllä, siitä polusta, mitä se hänen menettäminen on niin kuin, mihin sua vienyt. Kyllä. Edellisissäkin podeissa ollaan puhuttu siitä niin kuin lapsen sylissä pitämisestä. Ja monet on sanonut, että se on tosi tärkeää. Ja sitten niin kuin, monet on myös niin kuin puhunut siitä, että kun se on niin valmis lapsi. Että miten näin voi käydä, että lapsi näyttää niin kuin se nukkuisi. Kyllä. Ja tähän lapsen näkemiseen liittyen, niin sekin voi olla tosi vaikea paikka. Se voi olla pelottava paikka vanhemmille. Ei oikein tiedä, että mitä odottaa, miltä se lapsi näyttää. Miten pitkään se on ehkä ehtinyt olla kuolleena, näkyykö se kuolema jo jollain tavalla tästä lapsesta. Niin nämä voi olla tosi pelottavia paikkoja niille vanhemmille ja tässä kohtaa ehkä henkilökunnalle siellä sairaaloissa, niin he vois kertoa ja kuvailla, että mitä on odotettavissa ja vaikka jos he ensin itse katsoo ja kuvailee ja vanhemmat saa sitten tällainen valmistautua vähän, että mitä siellä on odotettavissa. Kyllä. Ehdottomasti ja kyllä henkilökunta on tosi tärkeässä roolissa. Että mä vastikään kuulin aivan ihanista niin kuin kohtaamisista ja niin kuin, että mä oon saanut tosi paljon myös kuulla semmoisia kauniita hetkiä henkilökunnan kanssa. Että vaikka me paljon niin kuin jotenkin vaaditaan henkilökunnalta enemmän osaamista menetyksen kohtaamisissa ja menetyksissä, niin on myös monia paikkoja, missä voi sanoa valtavaa kiitosta ja kunniaa ja kumarrusta siitä työstä. Että onhan se vaikea tilanne myös henkilökunnalle olla niin tunnerikkaassa ja niin kuin tunnekipeässä tilanteessa. Kyllä, todella. Ja sitten tähän näkemiseen, niin voi olla, että vanhemmille tarjotaan mahdollisuutta nähdä myöhemminkin vielä tätä lasta. Ja siinä kohtaa voi olla, että lapsi on jo ehtinyt vähän muuttua. Ja tämä voi myös olla
pelottava paikka vanhemmille, että haluaako nähdä vielä uudestaan, kun on se mielikuva ja se niin kuin muistijälki siitä nukkuvasta lapsesta. Ja nämä on tietenkin aina vanhempien omia ratkaisuja, että haluaako nähdä, haluaako uudelleen pitää sylissä vai haluaako jättää niin kuin viimeiseksi muistoksi tämmöisen niin kuin niin kuin suoraan synnytyksestä syliin otetun lapsen. Eikä tässäkään ole mitään oikeaa tai väärää tapaa toimia. Ja jos epäilyttää, niin aina henkilökunnan kanssa kannattaa jutella ja kysellä ja ehkä pyytää neuvoa. Tietenkään he ei niin kuin voi sanoa, mikä on oikein tai väärin, mutta pystyy sitten heidän kuvailun pohjalta tekemään sen päätöksen. Kyllä, ja sitten tutkimuksissa ja varmaan yhdessä koulutuksessakin, missä olin, niin oli, että joillekin on tosi tärkeää, että he saa vaikka pestä sen lapsen ja pukea sen lapsen. Että se on niin kuin ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun saa hoitaa sitä lasta. Ja, niin kuin, vaikka se niin kuin on kauhean niin kuin kipeä ajatus, niin se, että saa niin kuin hoivata ja tehdä niitä niin kuin hoitotoimenpiteitä sille lapselle. Ja kaikki tämmöiset on niin kuin mahdollista, mitä siinä tilanteessa on. Ja sitten tuolla Englannissa esimerkiksi, niin olisikohan se ollut nimeltään Joosefin toi casket, missä niin kuin, mä en muista sitä suomenkielistä termiä nyt, mutta semmoinen, mikä pitää sen niin kuin vauvan ruumiin niin kuin lämpötilan matalana, että siinä voi olla monta tuntia sen lapsen kanssa, tai jotkut ovat vieneet jopa lapsen kotiin. Tässä yhdessä koulutuksessa, missä mä olin, niin semmoinenkin annettiin mahdollisuudeksi, että semmoinen tietty niin kuin toi kehto juurikin, joka pitää sen lapsen, niin kuin, että ei lähde maseroitumaan tai niin kuin näin, että siellä niin kuin Englannissa voi lapsia myös viedä kotiin ja olla rauhassa sen, miten haluaa, ennen kuin sitten lapsi haudataan. Jotenkin kaunis ajatus. Niin, ja siis niin kuin ristiriitaisia ajatuksia ja tunteita herättävä, mutta mua jotenkin varmaan herkistää se, kun mä ajattelen, miten paljon sitä niin kuin lasta rakastaa ja oli jo valmistautunut siihen, että se lapsi tulee kotiin. Ja se on ehkä, niin kuin, voi sanoa, että semmoinen niin kuin pahin painajainen, mitä voi tapahtua. Että sä oot jo niin lähellä tai että synnytyksessä, jos lapsi kuolee, niin se on niin kuin semmoinen, mikä tapahtuu vain jossain niin kuin kauhuelokuvissa. Jotenkin se, mitä ne perheet ja naiset käy läpi, niin se on, siinä sitä pitäisi jotenkin kunnioittaa niin syvästi. Niinku lähtee niinku semmoinen ajatus tulee, että kun tuolla on vaikka niinku joku Hall of Fame, niin ne laitetaan vaikka julkisten jotain. Mun mielestä jokainen, joka on oman lapsensa haudannut, niin pitäisi päästä semmoiseen Hall of Fame, että mä oon käynyt helvetin läpi. Sinne listan perään seuraavaksi. Joo, mä laitan tuohon tehtävä listalle. Kyllä, koska ihana ajatus. Koska se kunnioitus jokaista kohtaa, joka sen käy läpi, on aivan valtava. Kyllä. No niin, eikö ole hyvä? Jatkappas tästä nyt. Joo, pitää vähän taas kasata itseä. Yksi erityispiirre, mikä mulla nousee mieleen näissä myöhäisemmän vaiheen menetyksissä, niin maidon eritys on semmoinen, mikä on taas asia, mitä ei niin kuin välttämättä etukäteen, ainakaan itsellä ei tullut mieleenkään, kun mulle silloin annettiin maidonnestolääkettä. Niin en ollut tajunnut edes, että
että kun eihän mulla ollut sitä lasta enää, niin että maitoa voisi lähteä vielä tulemaan, mutta ja itsellähän ei siis tullut, mutta kaikillahan se lääke ei toimi tai ei pysty sitä, että se ei sovellu itselle tai että sekin on kyllä, voin vaan kuvitella, miten traumaattista, niin kun, että sitä maitoa tihkuu viikkoja tai kuukausiakin sen oman menetyksen jälkeen ja niin kun, se muistuttaa joka päivä sit siitä, että taas tietenkin siitä lapsen menetyksestä ja sit siitä niin kun, imetys on kumminkin monille semmoinen niin tärkeä asia, mitä on ehkä haaveillut tai toivonut, että sit voi sen lapsen kanssa saada semmoisen erityisen yhteyden, niin sit sitä ei saa, mutta sitä maitoa silti tulee. Niin on tääkin mun mielestä niinku aivan kohtuutonta, että niinku jotkut naiset joutuu vielä senkin kaiken muun lisäksi kestämään. Tai sitten jos on ollut toiveena, että ei halua imettää ja sitten sulla ei ole lasta, mutta silti sun rinnat tuottaa maitoa. Kyllä. Ja näkökulmia on varmaan hirveän monia, että monelta eri näkökulmalta toi on tosi kipeä muistutus ja jälkivuoto kestää pitempään ja palautuminen kestää pitempään ja Ja siis kun puhutaan hormonitoiminnan palautumisesta, niin puhutaan siis kuukausista. Kyllä. Että vaikka sitä lasta ei olekaan siinä, niin silti voi kestää monta kuukautta ennen kuin se hormonitoiminta palautuu. Ja sitten kun mietitään tähän vielä se, että kuinka helvetti on käydä läpi, niin sitten vielä se, kun siinä on se hormonit, kun se ihmisen keho on rakennettu ja ihmisen mieli on rakennettu siihen, että kun mä rakastan tätä lasta ja haluan hoivata, niin ei se hoiva vietti sieltä minnekään häviä. Se hoiva, mä muistan, kun mä luin tätä yhdestä englanninkielisestä kirjasta, vähän niin kuin, tää on vanha kirja ja semmoinen raamattu tavallaan näissä piireissä, että moni niin kuin, laittaa tämän niin kuin lähteeksi muissa töissä. Niin sitten kun mä sieltä niin kuin luin sitä, että se niin kuin on sisäänrakennettu, se halu hoivata. Ja se ei lopu näin, vaikka lapsi kuolee, vaan se halu hoivata ja se tarve hoivata pysyy, vaikka se lapsi on kuollut. Niin se ei ole se ei ole semmoinen asia, mitä mä voin päättää. Että nyt tämä mun hoivavietti tätä lasta kohtaan päättyy, kun mun ei tarvitse häntä nyt hoivata, vaan se jatkuu. Niin jotenkin se, että miten sä nyt vielä suret parin kuukauden jälkeen? No sen takia, kun meidät on luotu, meidän keho ja meidän koko järjestelmä on luotu siihen, että me hoidetaan ja rakastetaan niitä lapsia, niin sen takia en ole vielä päässyt yli. Ja siis tämä ylipääseminen, me nyt puhuttiinkin jo siitä, että ei niistä ylipäästäkään, vaan tämän niin kuin läpi mennään. Kyllä, mutta kun niin kuin joku ulkopuolinen saattaa kysyä just noilla termeillä, että etkä vieläkään ole päässyt yli. Niin sen takia hyvin niin kuin, tärkeä näkökulma. Niin, kyllä. Huhhuh. Ihana, kun sanotit niin kun, ja tämä tietenkin pätee myös muihin menetystyyppeihin, mutta, Niinpä pätee. Mutta erityisesti nyt tietenkin tähän, mitä pidemmälle raskaus on aina ehtinyt. Niin... Niin kyllä mä ajattelen, että kaikki niin kuin nämä eri menetystyyppipodit, mitä me ollaan tehty tähän mennessä, ja tämä on nyt tämä viimeinen, mihin päätetään so far, niin sitten tavallaan, että näissä kaikissa on asioita, mitkä liittyy vähän kaikkiin. Kyllä. Että sitten niinku tavallaan, että vaikka kohtukuolemassa tai vastasyntyneen menetyksessä, niin se niinku kiintymyssuhde on kerennyt kasvaa jo sen jopa 9 kuukauden ajan. Niin se on pitkä aika. Ja siinä kerkee niinku asennoituu siihen, että nyt tulee muutoksia. Ja sitten justiinsa, niin kuin säkin sanoit siinä alkuraskauden podissa, että kun se positiivinen raskaustesti tulee, niin psykologisesti lähtee tapahtumaan niin paljon asioita. Ja se ei ole semmoinen, että mä itse päätän, että aha, no nyt tein positiivisen raskaustestin, että aloitanpa psykologisen kasvun kohti vanhemmuuden identiteetin luomista.
Niin, tai rupeaanpa katsomaan omaa puolisoani nyt vanhemman silmin, minkäköhänlainen isä tai äiti hän olisi meidän lapselle. Ei nää ole semmoisia, mitä päätetään. Ei. Mm. Tapahtuu huomaamatta ja tosin toki tiedostettunakin, mutta paljon myös semmoista, mitä ei edes niinku tunnista ja huomaa. Ja sitten tähän, niinku, kun mikään menetys ei myöskään kohtukuolema tapahdu irrallisena muusta elämästä, niin sitten tavallaan niin kun se, että siellä voi olla niin paljon jo niin kun asioita takana tai jotenkin niin kun esikoisen menettäminen, niin siinä on se, että kun ei ole niitä muita lapsia ja sitten jos sulla on muita lapsia, niin miten mä suren ja niin kun, mä niin toivon, että me puhutaan yhteiskunnassa enemmän näistä, koska niin kuin nyt ollaan jo huomattu, että vaikka kumpikaan meistä ei ole kokenut kohtukuolemaa, niin täällä me ollaan vuorotellen pillitetty ja vollotettu, että on tosi vaikea aihe ja juuri sen takia siitä pitää puhua enemmän. Kyllä. Mä voisin vielä tähän maidon erityisasiaan palata, koska Joo, totta kai. luin hyvän artikkelin Imetyksen tuen kirjoittaman siitä. Niin kun, mielestäni oli ihana, miten he on huomioinut tämän, miten vaikea paikka se voi olla vanhemmille. Ja siinä oli tuotu eri näkökulmia. Oli niin kuin tätä, mistä jo puhuttiin, että yritetään niin kuin estää sitä, että lääkkeillä tai lääkkeettömästikin. Mutta sitten oli myös toisenlaisia näkökulmia, että jotkut on ihan halunnut niin kun lähteä pumppaamaan ja luovuttamaan sitä maitoa ja kokee sen jotenkin tärkeänä etappina, että saa vaikka sitä hoivaviettiä tavallaan niin kun työstää sillä, että lahjoittaa sitä maitoa jollekin toiselle pienelle. Niin mun mielestä se oli jotenkin tosi kaunis ja tärkeä teksti. Voisin siis ajatella, että jos itse olisin siinä tilanteessa, niin en tiedä olisinko pystynyt. Mutta tavallaan niin kuin tuoda tämmöisiä näkökulmia esiin, mistä ei ainakaan mulle puhuttu silloin vaihtoehtona, että olisitko halunnut kokeilla tämmöistä, vaan suoraan tarjottiin sitä maidonestolääkettä. Ja mun mielestä, kun mä aloin sitä lukea, niin mulla tuli heti ajatus siitä, että no jos mulla olisi käynyt tämmöinen, niin mä olisin halunnut tehdä siitä, siis jos olisin tiennyt vaihtoehdosta, niin semmoisen äidinmaitokorun. Että sitten olisi tavallaan ollut konkreettinen asia, joka muistuttaa siitä kyseisestä lapsesta, että vaikka ei saanut ikinä imettää sitä, niin se maito on tullut niin kuin sen raskauden ja lapsen menetyksen niin kuin siitä, että se kuuluu tavallaan just sille lapselle, niin jotenkin tämä oli mun mielestä myös tosi ihana niin kuin ehdotus, miten voi tätä niin kuin käsitellä tätä vaikeaa asiaa. Koskettavaa. Joo, tosi koskettavaa. On. Kun mä luin sen, niin mä ajattelin, että ihana, että on näin jotenkin monipuolisesti mietitty tätä. On. Imetyksen tuki ry:lle kyllä lämpimät terveiset. Kyllä. Joo. Mitäs muita erityispiirteitä tässä on nyt No hautajaisethan tähän kuuluu niin kuin väistämättä, että ei saa sitä vaihtoehtoa, että onko yhteistuhkaus vai itse järjestää, vaan että silloin se jää aina vanhemmille ja toki siihen voi saada paljon apua ja tukea, koska onhan se niin kuin äärimmäisen raskas paikka vanhemmille. Että jos tuntuu, että ei ole resursseja lähteä alusta asti järkkää kaikkea itse, niin apua saa pyytää. Niin, mä oon kuullut, että jotkut hautaustoimistot niin tekee melkein kaiken. Että varmaan se hautaustoimistoissakin on, että ollaan totuttu siihen, että vanhat ihmiset kuolee, eikä siihen, että vauvat kuolee. Niin mä oon kyllä kans kuullut siitä, että hautaustoimistot tekee tosi niin kuin arvokasta työtä auttaessaan tässä. Että jos tuntuu, että ei jaksa, niin ehkä meidän pitäisi ruveta keräämään semmoisia hautaustoimistojen yhteystietoja, jotka hoitaa kaiken. Niin. Toki menetyksiä tapahtuu ympäri Suomea, että se tietenkin haastaa,
Mutta kyllä siitä on varmasti iso apu siinä kohtaa, kun ei tietenkään voi tietää, mitä pitää osata ottaa huomioon siinä, kun omaa lasta kantaa hautaa. Se on kova pala. Ja sit toivois kyllä, se on niinku, että on näitä rituaaleja, mitkä tukee siinä niinku suremisen prosessissa. Niin sit jotenkin aina toivois, että voi kumpa niinku läheiset ja niinku lähipiiri niinku tunnistaa, mistä on kyse ja että osais antaa tilaa ja aikaa sille suremiselle ja miten tästä selvitään niinku eteenpäin. Että kyllähän niinku siitäkin ollaan puhuttu tuolla meidän materiaaleissa, että meissä ihmisissä on semmoinen sisäänrakennettu niinku resilienssi, että me lähdetään, vaikka me ei tietoisesti lähdettäisi miettimään, että miten me tästä päästään eteenpäin, niin jokin meissä lähtee miettimään, miten me tästä päästään eteenpäin. Että vaikka itsekin tässä on nyt jotenkin niin paljon itkenyt tätä kohtukuolemaa ja vastasyntyneen menetyksen ajatusta, niin ihmiset vaan kulkee niiden läpi, koska on kuljettava läpi. Ei kukaan kysy, että jaksakse tai että jaksaisit se kantaa tämän taakan. Ja mä oon joskus miettinyt, että mitä jos omalle kohdalle tulisi uudelleen joku menetys. Niin mä toivon tietenkin, että mun ei koskaan tarvitsisi sellaista enää kohdata. Mutta mä oon myös miettinyt, että koska mä muistan kun mä niinku Elisan jälkeen meni pitkään, että mä tulin uudelleen raskaaksi ja istuin psykoterapeutin tuolille ja mä muistan sanoneeni hänelle, että jos mä vielä joskus koen menetyksen, niin mä myyn koko omaisuuteni ja muutan jonnekin Afrikan kaukaisimpaan pusikkoon, mistä mua ei löydetä, että mä en suostu enää ikinä kohtaamaan mitään menetyksiä. Ja sitten mä muistan, kun mä olin uudelleen sit raskaana ja odotin meidän poikaa, niin mä silloin ajattelin, että en mä kyllä enää sinne minnekään ampumaan perukoille lähtisi. Että sen mä oon niinku oppinut Elisan menetyksen jälkeen, että mun ei tarvitse jaksaa kuin yksi hengitys kerrallaan. Ja se riittää, että mä jaksan hengittää yhden kerran. Se on tärkeä oppi. Ei tarvii nähdä seuraavaan päivään tai viikkoon tai kuukauteen, vaan siitä hetkestä selvitä. Ja sitten taas seuraavasta hetkestä. Ja tästä nyt hetkestä. Nyt ei tarvitse selvitä kuin tästä hetkestä nyt. Ja sitten pikkuhiljaa ne hetket alkaa kasvaa vähän pidemmiksi, kun aikaa kuluu. Ja pystyy vähäksi aikaa jo unohtaa sen kaiken pahan olon, mikä siihen kauheeseen ikävään liittyy. Vaikka se ikävä ei häviä, niin se ei ole koko ajan mielessä enää. Tai ainakaan sillä tavalla, että se niinku tiputtaa. Et paljonhan mä ajattelen, että niinku meidän materiaaleissa ja niinku tällä hetkellä, miten me ollaan Instaa tehty ja miten me ollaan näitä podeja tehty, niin me ollaan tosi paljon sen niinku kivun ja menetyksen akuutin surun äärellä. Ja mä ainakin jotenkin itse tunnistan, että miten sille linjalle on tällä hetkellä lähetty, niin joo, me ollaan tuore, niin tarvitaan aikaa, että päästään sinne eteenpäin kohti toipumistakin, mutta jotenkin kun tälle niin kuin akuutille surulle ja akuutille tuskalle ja kivulle ei ole löytynyt mun mielestä semmoista ääntä, että kaikki toipuminen tulee siitä, että me tunnistetaan, että tämä on järkyttävä tapahtuma. Että tämä niinku vie maton jalkojen alta ja miten se muserruttaa ja särkee ihmistä. Niin jotenkin mä haluan myös niinku tuoda niinku yleensäkin, ei pelkästään kohtukuoleman ja vastasyntyneen menetyksen äärellä, vaan niinku kaiken raskauden aikaisen menetyksen äärellä, että niinku meidän täytyy tunnistaa se järkyttävä kipu, järkyttävä tuska, antaa sille tila. Niin kuin me ollaan tehty postauksia ja puhuttu, että akuutissa surussa saa olla.
Sieltä ei tarvi heti lähteä ponnistaa kohti toipumista ja selviytymistä. Ja että sille surulle pitää saada aikaa olla paskana. Hyvin taas sanotat. No en mä tiedä, ainakin mä yritin. Mun mielestä kuvaat tosi hyvin sitä prosessia. Koska vaikka meilläkin nyt niin kuin jotenkin, että jos joku on nyt tosi tuoreen, just äsken tapahtuneen menetyksen äärellä, niin ehkä heitä varten niin kuin jotenkin sanotin tätä, koska vaikka mekin tässä edelleen meidän menetyksistä alkaa olla kohta... No lähelle 3 vuotta jo. Mikä vuosi tänä nyt on? Eiku 4 vuotta. Onko nyt 2025? Niin kohta tulee 4 vuotta. Joo. Meidän menetyksistä on pian 4 vuotta. Niin edelleen se itkettää ja me halutaan pysyä Mä haluan, että me pysytään herkkänä ja mä haluan, että meillä pysyy kyynelkanavat auki, koska se on myös sen kunnioittamista, eikä vaan silleen, että no mä selvisin ja näin edelleen, vaan tämä on aihe, jonka äärellä pitää olla tosi sensitiivisesti, tosi kunnioittaen, tosi niin kuin, mun mielestä niin kuin läsnäolo menetyksen äärellä on sitä, että mä annan itteni tuntea sen toisen niin kuin tuskan. Koska silloin se toinen saa jakaa sitä tuskaa. Että mä oon tässä sun tuskan äärellä ja niin kun sä et ole yksin. Niin mä haluan, että meillä pysyy se herkkyys ja sensitiivisyys tässä. Mutta samalla mä myös haluan sanoa, että me eletään molemmat tosi onnellista ja täyttä elämää. Kyllä. Vaikka me ollaan menetetty. Kyllä, ja vaikka me ikävöidään meidän lapsia, niin se ei häviä ikinä, mutta me ollaan hyvässä pisteessä tällä hetkellä. Kyllä. Näihin sanoihin on aika hyvä varmaan päättää tää jakso. Joo. Ja kiitos taas, kun olette ollut kuuntelemassa. Ja omia kokemuksia ja tarinoita kyllä kuullaan mielellään myös muilta. Joo. Lähettäkää ja kommentoikaa ja kertokaa. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi moi.